Se on Laapotti, moro. Tällä kertaa tehdään vähän erikoisempi, tai erilaisempi, nyt erikoisempi välttämättä, mutta erilaisempi jaksoja. Itselleen ihan uusi tämmönen, miskä näin nyt sanotaan, keskustelusysteemi, tämmönen kuin ylilauta. Kuulin tästä kaverin kautta ja onhan tänne meikäläinenkin näköjään tupsahtanut ja nyt ajattelin, että tehdään semmonen video, missä vähän lueskellaan näitä ja kommentoidaan ja reagoidaan näihin vastauksiin ja katsotaan, jos saadaan jotain ehkä väärinkäsityksiä oijottua tai jotain vastaavaa. En tiedä, en ole itsekään tätä vielä lukenut muutaman luin tuosta alussa ja sain tämän idean, että voisi tämmöisen tehdä. All right, jos lähdetään tuosta heti ihan ylhäältä, kyllä kai Laapotti nyt oman lankansa ansaitsee, kun katsojia on 100. Kyllä, ei tää on siellä 100. Kokkaileva mies, joka tekee tupeen vähän kaikkia ruoanlaitosta, tonnikalan maisteluun ja kaljan juontiin. Juuri tällä hetkellä menossa live, jossa tarkoituksena on juoda 48 olutta päivässä ja tahti on hyvä. No niin, lähdetään katsoa tuosta vähän vastauksia sitten. Konfiukko on. Okei, no tää lähtee aika kivasti liikkeelle. Onko tääkin joku elämäntapa työtön vai kova työmiesukko? No mä oon varmaan jotain siltä väliltä, eli joku 15 vuotta tuli tossa puskettua yhtä mittaa töitä ja sitten vähän sairastui sekä fyysisesti että henkisesti. Joo. Osaan kyllä töitäkin tehdä. Tällä hetkellä en vaan tee. Ellei tätä ylilaudan lukemista sit voi lukea työksi. Laapotti on kyllä konaukko. Tämän mä otan positiivisena, koska mä olen jostain joskus kuullut, että tuo kona on niin kuin hyvä asia. 30 ollut alhaalla ei taida taaskaan onnistua. Jostain syystä juotu pari shottia viinaa, joka ei ehkä ole hyvä veto, jos pitäisi juoda olutta. Se on ihan totta, mutta miksupa oskin, kun ei ottaisi viinaa, mutta se vaan se pelkkä kaljakin rupeaa jossain kohtaa aika pahasti tökkiin, niin siinä kyllä kummasti tekee muutama paukku välillä mieli ottaa. Hauskat livet oli kyllä asiallinen ukko, tortilla rullaaminen nauratti, niin se nauratti muakin. Mutta siinäkin nyt ihan pikku selvyydeksi vaan, ei siltä, en ole mikään, en ole koskaan duunissani tortilloin rullannut enkä hirveästi kotonakaan, et en ole mikään asiantuntija enkä väitä olevanikin, mutta oli pakko sanoa, että oli kyllä paskoi tortilalettujakin, plus sit hirveä kanuuna päällä, että nehän repesi ne kaikki tortilaletut sieltä keskeltä, kun ne jäi toisinsa kiinni, niin niitä oli aika vittumainen kääriäkki. Hässäkkää painetaan. No hässäkkää. Huutista mitä räpellystä. Tää on mulle vielä vähän, en ole ihan nyt varma, mitä tämä huutista tarkoittaa. Nämä on näitä nykynuorison juttuja, mutta jos joku viittii vaikka sinne minulle, kun täällä on useammassa kohtaa tulee tämä, niin jos joku sinne viittii minulle vaikka kommenttikenttää laittaa, mitä tämä huutista nyt oikein tarkoittaa. Huutista mitä räpellystä. Kyllä se on aina välillä aika rävellystäkin. Itse käytän sanaa rävellys, en räpellys, mutta samapa toi. Ymmärrän, mitä tarkoitat. No tällä sentään ihan suhteellisia hyviäkin ruokia välillä. Käyköhän tää duunissa, kun on varaa moisiin ja kaljotteluun. No, siihen äsken tuossa vähän niin kuin vastasinkin jo. Ja tässä tuleekin, ei käy töissä, mahtavat katsojat lahjoittaa rahaa noihin juttuihin. Toi on ihan totta. Ja sen lisäksi, että lahjoittaa tietysti rahaa, niin mä oon laittanut tähän joka perkeleen oman pennini, mikä on niin kuin jäänyt säästöön ja olen ottanut vähän lainaakin, että niin kuin jos siellä nyt oikeasti joku kuvittelee, että mietitään ihan vaan pelkästään muiden rahoilla juhlia teen videoita, niin think
katsoo, että on ollut aivan mahtavia, ihan ja jeesannut, kyllä. Sitä ei voi kieltää. Sairaanselkän paperit vetämässä pienellä kikkailulla haluaa tehdä pienestään pelkästään tupevideoita. Joo, tossakin on ihan pointtiinsa, kukapa ei haluaisi tehdä. Semmoiset varsinkin, mitkä tykkää tehdä tupevideoita ja muuta, niin voisi hyvin kuvitella, että aika moni voisi leipänsä tienata tupevideoon. Siis tarkoitan, niin kun, koska se on niin saatanan kivaa, niin miksei? Mä en tiedä. Sekin on vähän jännä juttu, että porukka ottaa sen, niin kuin, että jos sä oot työtön, niin silloin jos sä rupeat tekemään tupea, niin se on niin kuin negatiivinen asia, koska totta. Sitten taas jos sä oot työssä käyvä muuta, sit sä teet tupea, niin sit sä teet vaan niin kuin jonkun päälle sitä rahaa. Et mä en tiedä, itse olen sitä mieltä ja ehdottomasti kannustan työttömiä tekemään tupehommia, varsinkin semmoiset, mitkä ei oikeasti pysty muuhun työhön, koska on se nyt vitu paljon parempi, että ne ansaitsee sen rahansa niin kun tekemällä tupea ja sitä kautta tekemällä työtä, kun se, että on mitään tekemättä, niin kun tekemättä mitään. Et välillä hieman ihmettelen tota ajatusmaailmaa, mutta pienelläkin, hyvin pienellä kikkailulla. Ei siinä paljon kikkailla sinänsä, kyllä se on. Niillä mennään mitä on ja joko tai. No, tässä tulee uudestaan nyt tämä tajuttomat huutiksen lähtee tämän äijän jenkkikiroilulle joka kerta. Ei Jesus fucking Christ, motherfucker. Joo, no tässä ainakin nyt sitten taas huutis on, ilmeisesti se on vaan tommonen niin kuin, joo, kyllä mä sen ehkä nyt jollain tavalla ymmärrän. Joku voi sen mulle vielä selittää silleen paremmin, mutta kyllä mä ainakin tässä yhteydessä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Hyvä näin. Itellä lähtee myös semmoiset hyvän mielen huutikset. Harvoin tulee näissä suomalaisissa alkoholiin menevissä tupettajissa vastaan tämmöistä hyvän mielen miestä kuin Laapotti on. No, yritän ainakin olla hyvä mielinen. Tietysti minäkin olen ihminen, joka aina tietysti on hyvällä mielellä ja tuulella, mutta yritetään ainakin olla. Ja onhan tämä tupe tuonut mulle tietysti sitä hyvää mieltä ihan helvetisti, että on se tavallaan. Ja sitten noissa liveissä ja muussa, kun on kuitenkin käytännössä kaikki, tämä koko porukka, ketä siellä on ja muuta, niin on niin kuin hyviä tyyppejä ja hauskoja ja elämäniloisia tyyppejä ja muuta, niin silloin se tarttuu myöskin. Et kyllä se on teidänkin ansio hyvin paljon. Ei oikein löydä muuta pahaa sanottavaa kuin, että voisi kilon tai kaksi tiputtaa. Kyllä sitä voisi tiputtaa vaikka vähän enemmänkin kuin kilon tai kaksi. Tuossa yläpostatussa livessä pohdintaa muun muassa juuri painosta ei laiduta ainakaan vielä, koska silloin on pienempi todennäköisyys päästä sairaseläkkeelle. Joo, siinäkin on pointtia, mutta kyllähän fakta on se, jos nyt tämä rehellisiä ollaan, niin kyllähän toi nyt on enemmän tai vähän vaan paskapuhetta. Todellisuus on se, että mä en vaan saatana saa laihutettua. siinä se todellisuus teille on. Joo, on kyllä erittäin konfin oloinen ukko. Kiva syöminen. Onko Fraakile X paskala video? No niin, tähän löytyy tuolta, kun käy vaan selailemassa. Eli taas yksi hapen tuhla ja muiden ruokittavana. Sietäisi saada läskipossu selkäänsä, jos vaikka tolkkuun tuhisi. Okei, no saahan sitä olla mielipiteensä jokaisella, ei siinä mitään. Väliin käy vähän sääliksi noita tommosia kavereita, koska kai silloin se täytyy olla, että on huono olla, jos pitää tommosia heittää. En mä tiedä. Itsellä vaatisi aika paljon ja aika huonosta asiat, että rupeisi niinku morkkaa tai uhkailee muita ihmisiä ihan niinku tyhjän takia. Niinku. Mutta jokainenhan saa oman kantansa ilmoittaa ihan vapaasti, ei se mua häiritse. Iso poika. Kyllä.
No kaveri on kuitenkin sen verran paksussa kunnossa ja vetää vielä röökiäkin, että eiköhän tuo kupsaada reilusti ennen vanhuuseläkettä tai viimeistään sen rajalla. Tuskipa tolkkuutuu, kun on noin viherahoitunut. No niin, no, noitahan et ei tiedä kukaan, Erkkikään, että milloin se lähtö tulee. Se tulee siihen, kun tulee. Meikäläinen ei sitä hirveästi ressaa, koska mä olen tässä niinku muutaman vuoden sisällä nyt niinku päättänyt, että mä otan ilon irti tästä elämästä ja eletään täältä vuosta 20 vuotta tai 30 tai 40 vuotta. Ihan sama mulle, mutta näin. Hyi hitto, mikä tursake. Joo, en ole ulkonäöllä pilattu, myönnetään. Plus sitten toi läski ei auta asiaa yhtään. Onko tämä jotenkin itsetuhoinen tuon syömisen ja juomisensa kanssa? No sehän voi siltä vaikuttaa, jokainen saa sen harkita ihan itse, mutta tietysti sen verran voisin kertoa teille. Mä luulen, että aika moni ymmärtää, mutta selkeästi kaikki ei ymmärrä, niin se, että kun mä teen jonkun 5-10 minuutin videon päivässä, jossa mulla on nyt vaikka, mitä mä nyt sanoisin, vaikka 700 gramman pihvi, niin kuin mulla kerran oli, niin jotkut niin kuin kuvittelee, että mä syön ensinnäkin koko ajan ja joka päivä sellaisia, mut kun se on niin kuin sitä videoa varten tehty, ja sit mä syön siitä nälkääni niin vaikka puolet tai jotain, ja seuraavalle päivälle säästä puolet tai jotain, että niin kuin, tai jos mä teen 5 kilon lasagne, niin en mä syö sitä kerralla. Niinku, silleen voisi vähän järkeä käyttää näiden kanssa. Joo, no juomisjutut on, mitä on. Täytyy sanoa, että mä ehkä tämän tupen niin kun, tässä, miten mä nyt sen osaisin sanoa. Mulla on, no, miten mä sen osaisin kuvailla, tai niin kuin siis muotoilla. Tämän tupen tekemisen rinnalla, niin varmaan on alkoholin käyttökin lisääntynyt jonkun verran, koska tietysti noin 4-8 haasteet, tommoset, ei musta enää ole siis, joskus nuorempaa tuli ihan normaalistikin vedetty, nykyään ne on todellakin haasteita, että en mä niinku, älä tollasia määriä juo oikeesti, idioottimaista edes ajatellakaan. Ja sitten toinen asia tietysti toi, että ja vaikka mä sanon, että lisääntynyt toi juominen, niin en mä silti juo kuin kerran viikossa. Ja mä en edes tasottele, että se on se yksi kerta ja sillä siisti. Ja oikeastaan ennen tätä tupehommaa, niin se oli semmoisen 2-3 kertaa kuussa. Ja jos nyt joku siellä kuvittelee, että mä yritän tässä jotenkin kaunistella tai jotain mun juomisia tai syömisiä, niin ihan jokainen saa päätellä itse, että mulla ei ole mitään syytä tässä valehella tai huijata tai kaunistella näistä. Päinvastoin mä teen itselleni hallaa, että sitä useammat ihmiset mua haluaa nähdä, mitä enemmän niin kuin reunalla mä edes muka elän tai jotain, niin kuin siellä nyt luullaan, niin. Näin, mutta mä nyt ajattelin, että mä yritän tässä olla mahdollisimman rehellinen teille, kun näitä luetaan. No voi sanoa, että ei ole kilpasyöjäksi. Tää on varmaan se sama kaveri, mikä on mulle aikaisemminkin laittanut. Kilpasyöjäksi ryhtymiseen ei riitä, että tykkää mättää kaikkea paskaa naamaansa. Tälläkin tuo on vain tekosyy purkereiden vetämiselle. No, ensinnäkin mä oon aikuinen ihminen, mä saan kyllä vetää purkereet kuule ihan milloin mä haluun. Mä en tarvi siihen tupeen, että mä saan vetää purkereet. En tiedä sit kertooko tää tän kirjoittajan iästä, ehkä jotain, en tiedä, mutta joka tapauksessa, niin mä en tarvi tupeen siihen. Toinen juttu on sit se, että se on jännä juttu, miten mun kilpasyömishomma on niin kuin aiheuttanut jonkun verran eripuraa. Että kaikki on, tai kaikki, mutta ne muutamat on silleen, että joo, että yrität esittää tai pyynnöstä ja muuta. Mutta jos työ katsoi sitten ne videot, niin työ huomaisitte, että jokaisessa näissä niin sanotus kilpasyöntivideoissa, niin mä eritoten kerron, että
se on vaan pelkkää jokea, se on vaan pelkkää höpö-höpö juttu. Mulla ei ole mitään aikomuksiakaan ruveta kilpasyöjäksi, mulla ei mitään halua ruveta kilpasyöjäksi. Se on pelkkää viihteen tekemistä ja hauskuutusta ja bla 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 ja niin edelleen. Et äläkää pelätkö, en yritä uhkata mitään ynnösiä tai muita. No tässä tuleekin justiinsa jotain. Ketä vastaan tämä tursake kisailee? Oikeat syömärit eivät tuollaisia marsunpaskoja syö, ja muutenkin koko kilpasyöminen ja tulisuushaasteet ovat menneen talven lumia. Okei, okay, okei. Okay. Uskotaan sitten, uskotaan sitten. No nämä on kaikki oman elämänsä pynnösiä. Täällä on kyllä, tämäkin taitaa olla vähän ihastunut pynnöseen. No, saahan sitä olla toisaalta. Ei ole mun asia. Donatkaa joku 200 euroa, niin saadaan laapotelle mikrofoni. Joo, se on, siitä on ollutkin paljon puhetta tuosta mikrofonihommasta. Yritetään, mutta se on nyt vähän hapuses vielä. Tässä on niin monta asiaa vielä hapusessa ja kaikkea, mutta yritetään hoitaa. Nyt meni vielä puhelinkin paskaksi tuossa Oulun reissun aikana, niin täytyy varmaan uutta puhelinta ruveta etsimään. Aloin tuota UPOa katsoa koko lailla ekavideoista lähtien. Silloin tällöin, joo. Puhuetta alkaa tupettaa puuroja ja muita terveellisiä ruokia. Sitten teki kebabin mäkkisafka-videoita. Joo, ihan totta tähän asti. Oli, että näitä syö joskus kerran vuoteen. Kyllä, näin se olikin. En mä ennen tätä tupehommaa, niin enkä mä oikeastaan välitä hirveästi vieläkään. Niin kuin olette varmaan noista mun reaktioista ja arvosteluista huomannut, niin ei noin Mäkki-Hesburger-systeemit, mitä näitä nyt on, niin ei ne nyt ole mitään valtavia suosikkeja. Hyvä keba menee silloin tällöin, mutta en ole koskaan väittänytkään, että kebbeen mukaan koskaan söisi. Nyt vähän välillä keppejä, burgeria, mutta joo, ihan katseltava ukko pienissä erissä. No hyvä, että menee edes pienissä erissä. Työntää nyt alkuhuumassa kontsaa koko ajan. No se on ihan totta, ihan totta. Niin kuin mä oon sanonut tässä näin, niin tää on niin saatanan kivaa, että ei tehdä kaksi videoa päivässä. Mutta joku raja nyt sentään. Sitten rupeaa jo ajatuksetkin loppuun, tai ideat loppuun kesken. Ei ketään. Tämä olikin miespuolinen Iida. Onkohan tuo Iida? No, Iida Pasanen, joka sisältö koostuu erilaisten tuotteiden maistelusta testailusta. Eli tupettamatta naamansa tiedät, mitä testi mielissä. Tavoitteena ilmeisesti mahdollisimman paljon energiaa mahdollisimman epäterveellisessä muodossa. On siinä pointin jyväkin, mutta tämäkään nyt ei ole selkeästi tämä kaveri niin kuin tutustunut, mitä multa löytyy. Että siellä on kuitenkin varmaan 70% videoista, niin on ruoanlaittovideoita. On epäterveellisiä, mutta on siellä nyt vähän vähemmänkin epäterveellisiä, että ei kaikki nyt mitään pelkkiä mättöruokia ole. Kilot karis. Joo. Sisällöntuottaja Kuningas Laapoti tietää, miten katselukertoja saadaan, kun taitaa olla jo kolmas kerta, kun tätä yritetään. No jospa kuuluisa kolmas kerta toden sanoisi. Ja nähdään, kun isomies nauttii 48 olutta. Todellisuus sitä on, että se on tajettu jo tehdä, onko se nyt 3 vai 4 kertaa? Vissiin 4 kertaa. Ja se ei vaan, kun se ei uponnut, että se on ehkä hieman harhaanjohtava se otsikko siinä mielessä, kun se on 48 kaljaa 24 tunnissa. Ja niin kuin mä oon sanonutkin monesti niissä, että mä en jaksa istua sitä 24 tuntia.
ja juoda niin kauan, että sen takia mun siis se realistinen tavoite olisi saada siihen 16 tuntiin ne kaikki menee, ja pari kertaa siitä on tullut ihan jäätävä huono olo, ei ole vaan yksinkertaisesti pystynyt jatkaa. Viime kerralla oli se, että mä vähän koin sen itse niin, että kun se oksennus tuli, itse asiassa mulla on kaksi kertaa tullut oksennus, ja koin sen niin, että se on sitten jo bluffaamista, jos sen jälkeen rupeaa vetämään, koska ei se, et sä ole sit, se ei ole niin kuin sun elimistössä enää, niin se, en mä tiedä, se on mun näkemys siitä asiasta. Ja toinen, mitä mä oon noissa aina tolkuttanut, että jos mä koen, että se on mun terveydelle vaarallista jossain kohtaa, niin mä lopetan sen saman tien, koska en mä rupea niin kuin kenenkään takia vetämään enää siinä kohtaa, kun mä tunnen, että jotain on vialla. Joo. Siis miten ei ole vielä onnistunut tuossa, ja helvetin helppo juttu ainakin näin 100-kiloselle ukolle. Varmasti on ihan helppo, juu, kyllä, kyllä. Niin pitäisi olla tollekin aika helppo. Kova ukko oot, jos vetelet joka viikonloppu 4-8 haasteita ja vedät ne läpi tosta vaan, niin nostan kyllä sulle hattu. Varmaan keskittyy liikaa kaikkeen oheistoimintaan. No joo, siinäkin on pointtinsa. Tämä on itse asiassa, tämä varmaan kiinnostaa tämä 4-8 haaste kaikkein eniten ihmisiä. Tuossa on kyllä pointti, mutta mä olen sen alun perin päättänyt, että mä haluan sen tehdä niin, että mä teen siinä pieniä ruokajuttuja samalla mä en näe sitä itse mielenkiintoiseksi, jos mä vaan istun tässä 16 tuntia ja juon kaljaa. Ja mä uskon, että mä olisin saanut tuommoista katsojamäärää niille, jos se olisi vaan pelkästään sitä. Mä ymmärrän, että siellä on ihmisiä, mitkä haluaisivat, että mä vedän vaan sitä kaljaa, mille olisi vaan tärkeää, että mä saan sen läpi. Mutta mä en itse sitä ihan näe silleen. Jos ne kaljat eikä märehtisi samalla. Okei. Hirvittää kyllä katsoa kun tuommoinen lähemmäs 200-kiloinen äijä vetää kaljaa ja viinaa hulluja määriä samalla, kun on nuuska uulassa ja rööki palaa 5 minuutin välein. Nytkin on käynnissä 4-8 haaste päivän aikana. Ei kyllä tosiaankaan tuon miehen YouTube-ura. Elämä tulee olemaan pitkä. No se on kiva, kun sinä tiedät sen mun puolesta. Tuo nikotiinin vetokin on uskomattomalla tasolla. No, ihan uskomattomalla. Oho. No mutta kivaa seurattavaa. All right. No aina siihen asti, kun tuo kuolee tai menee niin huonoa kuntoa, että loppuu meno, ihmettelen, jos pystyy edes tämän loppuvuoden enää harrastaa ennen kuin saa kohtauksen. Ai että on ihmiset positiivisia. 2 laatikkoa kaljaa ja kylkeen kokkaillaan vielä ruokaa. Aika hullu mies toiminta. Joo, ja röökiä joku 4 askillista päivässä. Ai vittu, koosti varaa vetää tommosia. Ja yhtä aikaa 1-2 purkkiä nuuskaa. Ai. Samalla ukko valittaa koko ajan. Kallista ei oikein rahat riitä. Ilmeisesti tämä kaveri, ne on vähän ilkeet sikäli, kun nämä heittää näitä kommentteja. Ne ei kato mun liveä eikä mitään, että ne olisi vähän perillä, mikä se todellisuus on. Niin kun mä oon tostakin puhunut 10 kertoa varmaan, että mä poltan silloin, kun mä otan kuppiin ja silloin, kun mä teen liveä. Ja nykyään ne on melkein käytännössä yksi ja sama asia. Ja se on ainut aika viikosta, kun mä juon ja poltan. Okei, mä poltan niin kuin nytkin poltan, mutta se polttaminen on käytännössä 2-3 röökiä päivässä jotain sellaista. Siis mun kestää, jokainen tupakkamies tietää, kuinka kauan tämmönen yksi pakki kestää, ja mun kestää tää helposti yli viikon. Ja nuuskaa menee jo aika paljon, mutta toisaalta se hillitsee sitä tupakan himoa sitten taas, että mut ei mitään 2 purkkiä, mun menee sellainen vajaa purkki päivässä. Saiko se juotua kaiken? Onko laapulella tänään kaljainen olo? No
noita ei enää muista. Kyllä siinä on ollut välillä ollut huonompi, välillä parempi olo. Ihme, ettei 4-8 taaskaan onnistu. Niin kuin hienot taktiikat, kun jättää 2-4H ajasta puolet käyttämättä. Mitä vittua? No siihen mä äsken tuossa vähän niin kuin vastasinkin jo. Ahistaa, kun on, kun peiliin katsos pari vuotta sitten. Sama Prisma Hihaton hausepaitakin. Onneksi tajusin lopettaa röökin ja kaljan. No toki on tietysti on vähän semmoinen homma, tulee heti ensimmäiseen niin kuin mieleen, että jos sä oot onnistunut noissa jutuissa ja laihtunut ja lopettanut röökit ja systeemit, niin luulisi, että sä oot niin kuin iloinen asiasta ja kannustat toisiin, että niin kuin, mä ainakin niin kuin näen sen silleen, että jos mä olisin itse tuohon pystynyt ja mä näen jonkun huonos jamas tai muuta, mitä mä en kyllä ole, mutta joka tapauksessa. Niin sen sijaan, että tulee itseä kehumaan ja vittuilee toiselle, niin niin, no siinäpä pieni mietinnän aihe. Tuo ukko pystyisi varmaan kyllä 70 kaljaa vuorokauteen, mutta katsojen tällä houkutellaan. Taas voidaan ottaa uusi 4-8 haaste. Niin, ja sehän sinun keli juttu. Voi että sentään. Näitä on kyllä hauska lukea. Toisaalta hito kiva, kun olette näin viittineet tänne kirjoitellaan ja muuta näin. Näistä saa kivaa potkua. Varmaan lupaavansa voittopalkinnon takia jätti vikat juomatta. Mikä juttu tää? Ai niin, että lopetin 45 sen takia, että saan 3 ihmiselle maksettu palkinnon. Sehän onkin tosi miksuu. Vielä laittanut ton kuvan tuohon. Voi hyvänen aikaa. Ete jos otti ja sammu. Yhden kerran taisi käydä niinkin, mutta se nyt oli, no sammu ja sammu. No kyllä se niinkin voi ajatella, että se olikohan se itse asiassa ihan ensimmäinen kerta, kun mä en tehnyt siinä liveä ollenkaan, niin siinä väliajalla sitten piti tehdä seuraava video ja muuta, niin menin tuohon sängylle ja sitten vaan yksinkertaisesti sammu siihen. Mutta joo. Alfan toiminta vaan, viihdyttävä ukko. Tietääkö kukaan, mitä tekee työkseen? No, tämä nyt käsiteltiinkin äsken jo. Koska lekkurin mittauttavan veriarvot ja paineet? No tämä on taas näitä näin. Nämä on ihan, niin kuin, mä tykkään pikku roastista ja pienestä kelijuilusta ja isostakin kelijuilusta, mutta tämä on just näin, se on vähän minun sanonut aikaisemminkin, että niin kuin, ne on silleen, kun ne on hirveän tylsiä, että niin kuin, vähän pitäisi semmoista jotain uutta. Toki on tullut tuo sama viesti varmaan 20 kertaa joka paikkaa, niin en tiedä, ehkä mielikuvitusta. Niin sitten niitä olisi hauska lukea. Isku huonekalut tehtaan projektipäällikkö on ollut vuosia, nyt pitää sairaalomaan selkävamman takia. En tiedä, mistä tämä iskun huonekalut tehtaan projektipäällikkö tulee, mutta en ole iskulla ollut kyllä töissä. Joku kokki ollut sinekin rossossa. Nyt yrittää vissiin eläkkeelle. No joo, tai vähän sinne päin joo. Kuinka paljon täällä on? Ei ole hirveästi enää. Onko mulla joku psykoosi tulilla vai eikö Laapotti julkaissut Kriba-videon aamulla? Minkä se hävinnyt? En kehannut kesken palaverin alkaa katsomaan. Nyt alan kyseenalaistaa omaa järkeä. Niin joo, siinä kävi vähän silleen, sillä viisiin se oli ensimmäinen video, mistä mä tulin vähän katumaan päin. Kun se rehellisesti sanottuun siinä kävi niin, että kun mä editoin sitä puhelimella, puhelimesta on sen verran vaikea noita katsoa, niin se siinä editointivaiheessa se näytti ihan hyvältä. Mä ajattelin, no eihän tässä nyt mitään, että joo, että kamera vähän heiluu ja sitä ja tätä. Mutta fakta oli se, että mä sain sen editoitua ja mä laitoin sen tupeen ja rupesin katsoa sitten televisiossa, niin välittömästi mä rupesin katumaan sitä hommaa, että mä laitoin sen, koska se oli aivan hirveätä katsottavaa.
Ja siinä kohtaa tuli vähän jo semmoinen semipaniikki, että ei jumalauta, emme voi tällaista paskaa julkaista. Ja mä otin sen hetkellisesti sieltä pois. Sitten jossain kohtaa mä ajattelin, että okei, että jos mä laitan siihen sellaiset ja sellaiset tekstit, että mä ikään kuin menen niiden tekstien piiloon tavallaan siinä, niin sit mä uskallan sen julkaista. Ja sieltä se nyt löytyy tänäkin päivänä, että käykää nauramassa, se on ihan hirveä video. Mut joo, siinä kävi semmonen homma. Huimat 2000 tilaajaa saatu hetkessä. No kiitos siitä teille. Kiitos siitä teille. Se ei ole niinkään mun ansio, vaan teidän ansio. Onko se nussinut sun muijaa vai miksi on noin saatanan negatiivinen? Ihan konftinoloinen ukka ja mukavia videoita teet. Tää tekee. No varma ilmeisesti on, koska on noin paha päällä. En tiedä sitten. No nyt on jopa ylilaudan tasolla säälittävä postaus. Mieti vähän, mitä anonyyminä kirjoitat. Onko nui huono olla? Mikähän tää nyt ihan suoraan sanottuna liittyy? Tää on mulle vähän uusi tää systeemi, mutta ei se mitään haittaa. Kohtalainen 700 gramman pihvi lisukkeineen nykästiin iltapalaksi. On se alfa. No tosta minä itse asiassa sanoinkin jo tuossa aikaisemmin, että siinäkin nyt taas se, että toi sanamuoto on nyt iltapalaksi. Se oli mun sen koko päivän ruoka. Ja mun mielestä se nyt ei ole isolle miehelle koko päivän ruuaksi yksi 700 gramman pihvi, niin ei se nyt mikään ööberi juttu ole. Oli siitä kyllä maha täynnä, ei sillä. Joo, ei kestä mitään läppää eikä toverillista vittuilua chatissa. Kannattaisi miettiä, onko tupe oma paikka. Selvä. Mielestäni aika hyvin kyllä kestän, mutta joo, jonkun kokemus voi olla. Aina tästä on lukeekin tieto. Ai oma kokemus on, että kestää. Lukee tosi myös paljon kysymyksiä väärin tai ei vaan ymmärrä lukemaansa. Joo, se johtuu kyllä aika paljon. No joo, tietysti en mä nyt ole, mä oon äidinkielessä ensinnäkin. No joo, mä oon äidinkielessä aivan paska ollut aina, myönnetään. Toinen asia on se, että mulla on näkö huonontunut ihan hirveästi nyt muutaman vuoden aikaa. Ja ainakin mitä nyt tulee tuohon läppärillekin noi kyssärit ja muuta, niin se on aika pientä se teksti, ja se on välillä vähän vaikeaa nähdä, niin kuin nytkin koko ajan joutuu vähän silmiä sirkuttelemaan, että näkee, mutta sitten on vielä kolmas asia se, että sit tietysti sit, kun vedellään niitä bladimereja tuossa ykkösellä alas ja muuta, niin jossain kohtaa se rupeaa ihan tosissaan sumertuu se näkö, ja se on sitten se lukemiin. Ja sitten tietysti on jo sekin vielä, että välillä sitten kun niitä kysymyksiä sieltä tulee ihan helvetistä ja muuta, niin minä kyllä suosittelen, että haastan jokaista kokeilemaan samaa, että vastaa. Ja sitten muistaa vielä ulkoa, mitä joku on kysynyt 10 kysymystä sitten ja niin edelleen. Että ei se ole aina niin helppoa. Mikä pörriä. Mulla on sama kokemus tästä ukosta, että ottaa kyllä vittuilua hyvin vastaan yleensä. Vastaa takaisin huumorilla. Joo. Siis toi on semmoinen, mä tykkään huumorista ja mä tykkään vittuilu huumorista. No niin kuin sanottu, niin sit mä en niin kuin tykkää semmoisesta tosi tylsästä, että toistetaan jotain samaa, että läskipaska. Jotain sellaista, niin kuin, että niin kuin, huumorissa pitää olla vähän mielikuvitustakin. Löysin tämän vasta, vaikka olen tuben suurkuluttaja. Yllättävän hyviä videoita ja itse livejen ystävänä. Ne livet on ehkä vielä parempia. Tällä tietysti pitäisi kirjoittaa jotain negatiivista kustakin tubettajasta, mutta annan silti laapotille sellaiset 5/5. Tämähän oli kova viesti. Nice, thanks.
Täällä on tullut jotain vielä makkaransyönnin SM-kisoista. Uutista, ei tuollaiset läskit missään syömiskilpailussa pärjää. No, tähän vastasinkin jo. Jos katsoo, miltä ne parhaat kilpasyöjät näyttää, niin nehän on aina solakoita, urheilijoita, ei tuollaisia vitun paskamahoja. Voi voi. No niin, no, joo, no ei tarvitsekaan itse vastata, kun tässä, no eihän tuo sinne ole menossakaan kuin huumorin mielellä osallistumaan. Se on juuri näin, ja nytkin taas, niin no, se on jännää, että toi kilpasyöntihomma on nyt jotenkin niin arka aihe. Pekoni rasva Underberg. No siitä, mä en oikein ehkä selittänyt siinä videon tarpeeksi hyvin sitä, mutta tota, nyt hän ei ollut siellä Underbergin seassa, hän ei ollut siis rasvaa, vaan se oli ihan puhasta Underbergia, mutta siinä oli vaan se idea, että se kääritään peko niin, että se lämpenee. Se oli olevinaan tosi hyvä uusi paukun keksintä homma siinä. Tämmöinen homma, ja tähän loppuu kysymykset, ja tähän loppuu myöskin vastaukset, ja ei siinä sen ihmeempää, Laapotti taas kiittää ja kuittaa tältä erää, ja se on moro.